No moi moi, tuu mun kanssa viettää päivää Korkissa. Ekana on pakko päästä Marina Markettiin katsoa mitä syötävää siellä on tarjolla. Mä en syönyt aamulla mitään, niin nyt on aamupalan paikka. Täällä on tosi kylmä tuuli, niin onneksi otin pipon mukaan, niin ei pää jäädy. Nyt mä menen Marina Markettiin. Täällä on kaikkea eri ruokia tarjolla ja täällä voi sitten syödä. Mä pyörähdän tän eka läpi ja sit mä katson, että mitäs sit syövissä. Katsotaan mitäs täällä on. Tietenkin otin toastin. Tää Marina Market oli aika viihtyisä paikka. Täällä oli ruokakojen lisäksi kaikkea eri myyntikojuja ja sitten oli myös ennustaja. Sitten täällä oli semmoinen kauppa, missä myytiin kaikkea paikallisia tuotteita. Täällä on tämmönen mysteerikirja, tämmönen vending machine. Aika hauska. Kaikki on 5 €. Tuon vending machinein lisäksi täällä oli tämmönen paikka, missä pystyy jättää kirjoja ja ottaa kirjoja, ja ne oli ilmaisia. Mä selasin tätä paikkaa kovin, mutta mitä nyt ei tarttunut mukaan. Seuraavaksi matka jatkui kohti keskustaa ja sieltä sitten tarkemmin Penissiin. Kaupan sisältä mä en muistanut kuvata mitään, mutta tässä näette mun hienon ostoskassin. She forgot that I existed and it's half my fault, but I just like to play the victim. I drink alcohol till my friends come home to Christmas and I dream my own version of you that I might not have when I know I am no longer funny, but I miss the way you laugh. You were funny. Seuraavaksi mä päädyin English Markettiin. Täällä oli kans vaikka mitä myynnissä. Oli erilaisia vihanneskojuja, sit myytiin vaikka eri lihoja, teetä, leivonnaisia. Kaikki myyjät olivat erittäin ystävällisiä ja niiden kanssa oli kiva jäädä jutustelemaan. Täällä tehdään itse pinkkiä limonaadia, niin sitä oli pakko päästä maistelemaan. Ja tietenkin päädyin seuraavaksi pubiin ennen paluumatkaa. Pubin jälkeen lähdin bussilla takaisin majapaikalle. Kiitos kun katsoit.